Meneekö joulu niin kuin römpsässä? Jotta joulu menisi niin kuin römpsässä, suosittelemme muutamia esivalmisteluja. Ettei mörköpillu tulisi kylään. Mikä on mörköpillu, saatatte kysyä. No se on aikuisen naisen vastine känkkäränkälle. Se saattaa tulla kylään esim. Perhejuhlien aikaan, kun lahja oli väärä, kinkku väärin siivutettu, suklaarasiasta jäljellä pelkät zapaklionet, joulusukassa oli kusta ja pukkikin jätti tulematta. Kannattaa varautua ennaltaehkäisevästi. Tähän on muutama keino. 1. Osta riittävästi suklaata ja piilota ne hyvin. 2. Osta hyvä vipra. Ja 3. Tee Lipstick Mafian virallinen joulukoriste. Se on outo, ruma, eikä sitä tajua varsinkaan anoppi. Siksi se on niin nerokas. Ja se sinua naurattaa ja muistuttaa, että ei se joulu ole niin vakavaa. Tarvitset vain kipollisen mandariinia, hyvää punaviiniä ja terhakoita neilikoita. Kuori mandariini näin. Karvapalli ehkäisee mörköpilluutta. Valmiin koristeen voit laittaa ihan minne haluat. Sopii esimerkiksi kuuseen ripustettavaksi. Joulu haisee hyvältä.